joukko on lähtenyt, pelit on lähtenyt ihan tasaisesti liikkeelle. Ja hyvin on pelattu ja pisteet on tullut sopivasti. Muutama matsi olisi voitu ehkä pelata paremminkin. Ennen klassikpeliin olisi ollut kiva ottaa voittaa. Oma pää pelaaminen, puolustuspelaaminen, maaleja olisi pitänyt päästä vähemmän. Energistä, hyvin liikkuvaa, sinnikästä. Jospa on varmasti erittäin kurialainen joukkue. Pelaa tiiviinä viitekana. Joka jätkä tietää, mitä pitää tehdä. Ja ei ole. Niin sanottu, ei pelaa, kukaan ei pelaa omaa pussia. Kyllä mä Antti tunne jollain tavalla, en tietysti niin kauan ollut Joensuussa, mutta jollain tavalla pintapuolista, mutta ei oikeastaan. Mä Antti raudallu ja valmentaja. Karippe on erittäin mukava areena pelata. Klassikkipelissäkin oli hyviä katsojia ja tunnelma oli ihan katos. Erittäin viihdys. Jospa ottelu avausmaali tekee Ville Forsberg.